Lock the door in that door. Hold on, I'll be back. Gotta get my box. Kyllä vaan. Jose siinä kolmantena. Sitten Kari on neljäntenä. Siinä ihan Jose kolmantena. Kyllä vaan. Kaunan nousee kolmanneksi. Jose neljäntenä. Kolmantena siinä hyvin viidentenä. Heinonen seuraa kakkosena, sitten pieni rako, kolmella kolmantena. Näin, neljä kerros täynnä. Oikein tulemassa mennään, pikkuu aukoa oikein. Heinonen aivan yhtään pereksi seuraa siinä hyvin kakkosena. Ruotin eroja kannanottaudessa. Edelleen tullaan. Tuskia on täynnä. Rätti vähän eroa kiikuu, kun eroani kestää siellä jäkkiä. Heidonen eroa siinä vihreä, vihreä. Sieltä rupeaa kärki saamaan pikkuhiljaa kiinni, mutta se antaa sitten sopivasti välissä tilaa. Näin, hoke taasuoralla. Näin, Astina antaa hieman tilaa Rätin parille. Thank you.
Rokreen-maalossa, Jyrk Mikael, Mörk-maalissa, Rajanin ja Hattunen Astinen, kaikki ovat maalossa. Ja tällä voitolla Honkanen varmisti myös samalla.